Moi, minä olen Virpi. Moi, mä oon Katri. Tänään puhumme tietokoneen näppäimistöstä. Ihmiskunta keksi sen jo 1940-luvulla viime vuosisadan loppupuolella. Ensimmäinen näppäimistö näytti tältä. Mutta tänään me puhutaan nykyaikaisesta näppäimistöstä. Tässä teille 5 eri käyttötarkoitusta. Kirjoittaa, kirjoittaa, kirjoittaa. Oi, tämähän toimii ihan oikeasti. A, V, D, S. I think you know what I mean. Näppäimistöä voi käyttää muuallakin kuin pöydällä. Nimittäin pöydän alla. Se on täydellinen jalkojen hierontalaite. Amazing näppis. Meillä ei tylsistytä.